Tei, pam, kunnolla. Pam, pam, tei, pam. No niin, hyvä. Kauan jaksaa olla kuolleen. Syö kinkkua. Teisi. Kieri. Joulukinkun jämi vähän. Kieri, hyvä. Mitä muuta? Istu. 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 Hauku. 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 Noin. Lola. Teisi istu. Istu. Koko tuli paikalle näköjään. Katso ilmettä. Kaikki keringas. Yes. Mikä ja... Oi, Anna se nyt sillä kiusaa. Ei, mutta se ilme. Anna se kokonaan. Joo. Voi Jeesus, hän